silloin mä olin pieni, niin mun oikeasti haave oli päästä pelaamaan niitä. Ja sitten se unelma oli päästä maajoukkueeseen. Ja sitten fantasia oli ihan täysin NHL. Ei se ollut kuulostaa myös realistiselta ajatukselta. Että jos sitten Kuri Ali oli ensimmäinen, julisti mulla oli seinällä ja hämää vaan avasi sen, niin sen uskon, että hei, jos kaikki menee hyvin ja homma toimii ja tarpeeksi tehdä töitä, niin joskus se ehkä voi olla myös itselle mahdollista. Tähän asti ei ole aika kauttanut yhtään. Muutama autos on tuonut päästä.